Hyvää päivää kaikille, meillä on Jelpe kuten aina ja se olisi Aisakki, yllättäen. Totta, joo. Mietin, että tällä kertaa voitaisiin koettaa sitä perus generic losti megasaatana runia, joten lähdetään heti liikenteeseen veikkailemaan. Tämä on muuten kuvattu heti sen viime kerran Keeperin runin jälkeen. Siitä heti Cricket City, nois. Siitä kultainen kakka. Noin, että sieltä, juu, kyllä, ja mitäs tästä tulee, pommi. Cricket City, hyvä alku, sati damakea. Miten mä nyt, mun plääni on löytää Datski tai toi Mr. Me. Päästään mega saatanaan. On se plan, koska mä haluan ottaa tällä Devil Dealeä. Ja tässä on ihan tuuresta kiinni taas, mitä peli päättää, että me tehdään. Tulee vaan. Haluaisin tän, koska tää on ainoa, miltä muuttuu megasaatan tällä hetkellä. Kun jos me saadaan se tehtyä, sit puuttuis enää vaan Deliriumi täältä ja se Greedieri. Mutta me unlockattais toi se megaplasti. Jos me saadaan tää megasaatan run done, koska viimeksi saatiin se Forgotten tehtyä. Streamissa saatiin Keeperi tehtyä. En muista milloin vedettiin Apylonilla se, mut kuitenkin. Totta kai Losti on taas se vika, millä mä sen saan. Avain sieltä näin, kiitos. Tietenkin mä voisin vetää Lostilla sen normaalillakin, mutta Lostilla pitää saada kaikki hardilla, että saa sen Godheadin auki. Noin. Ehkä siinä viime runiski kanssa loppujen lopuksi opin vihdoin sen, miten Forgottenille kannattaa pelata, mutta se kans kantoi aika hyvin se ihme tieriblokki paska. Toivottavasti me saatiin se tälle Lostille. Bueno, late juniori. Mutta mitäs teillä menee? Miten on mennyt? Mä nyt on kuvannut aika paljon ennakkoa näitä videoita. Nyt on edelleen perjantai, ja tää tulee niinku mun laskelmien mukaan keskiviikkona ulos, tämä video. Okei, viikon etukäteen. Sellaan. Tää on meille turha muuta kuin tää trinketti. Hyvät Little Steven, eli me saadaan se automaattisesti, koska meillä on aina nolla sydäntä. Miten se toimii? Jep, mennään vaan eteenpäin. Itse asiassa käydäs katsoa tuo kauppa, koska jos se olisi Mr. Me, niin mä voisin ottaa sen saman tien tai Datski. Datski tämä nähnyt pitkä aikaa kaupassa. Sain muuten Datskin Greedboardessa tuossa yksi päivä, kun pelasin sitä just näitä Lost-yrityksiä. Eipä ole, mutta siellä on kyllä toi Spider-Man. Voisin ottaa sen. Noin. Mulle kolikoita. Jos, niis. Näin. Hyvä. Nyt on hyvä startti Lostilla. Katsotaan miten vaan menee. Secret Room on varmaan tuolla tossa äskeisessä huoneessa, tai sit se on tossa. By the way, mun tässä kans toi Beastiary complettaa, mut puuttuu vaan muutama. Mä en tiedä mitkä ne on. Onks sitä, koska mennyt Shawl-reittiä mennyt pitkään aikaa, niin onks siellä Shawlissa tai uusia vihollisia, mitä mä en oo nähnyt. Tai Dark Roomissa, Dark Roomiinkaan mä en oo mennyt, vaikka pitäis. Nythän pitäis tuolla Apylonilla ja Forgottenilla vetää nekin ja Keeperillä vielä. Joten se olisi varmaan se yksi plan sitten. Niin nyt se vaan droppaa. Miksi se Keeperillä voi tulla tällaista uudesta, vaan tulee saman tien naamari toi voi itemi. Tykkään tästä itemistä, että se näyttää nää vihollisen HP:t. Mä en tiedä mikä siinä on. En niitä tarvi nähdä, mutta on kiva. Näkee paljon, mä tehdään oikeesti sitä damakeekin. Skrääm, sieltä lisää hilloa, että taavattu pitäisi toivoa se, että me saadaan se Mr. Me jostain kaupasta. Sekin on tosiaan tuuresta kiinni. Se voi varmaan tulla itemaruumistakin. Voiko se tulla bossin jälkeen, siitä menen tiin. Nyt jostain pommi, tuolla meidän kauppaa, kun meillä on avaimiakin ihan helvetin hyvin. Gandle, ei voida rerollaa, Humbling Bundle, it's a choice. Ase. Pommi vaan tohon, oliko se kaupas pommi, en myös kattonut. Tietenkin me voitais ottaa nyt Angel Dealin routeja. Meillä on tällä hetkellä ihan hyvin tämä, mutta kun Losti saa ilmaiseksi ne devilit. Katsotaan mitä tapahtuu. Jos me saadaan Devil Deali, sitten jos on paska, niin sitten me hylätään se. Mutta jos siellä on joku oikea masti, niin sitten me otetaan se ja toivotaan vaan parasta. Lostillahan puuttu kanssa Deliriumi, joten se voi olla sitten se second plan. Jos me ei saada mikä saatana, niin ainakin Deliriumi mielellään alas. Tunnun koko ajan, kun äsken me pelasin siellä Forgotten, niin mä olisin siinä Leashissä vieläkin, että mä pelasin Soulilla. Sieltä lisää rahoota.
Sillä on bossi. Noin. Näin. Käveli suoraan sit siihen. Onks se Holy Mantle? En itemä ruumi on varmaan täällä ylhäällä. Näepä sinne päin. Postil sentä ei tarvitse miettiä hushia eikä bossrussia. Vaan sanoin ainoastaan ne kaks. Delirium ja Mega Seitan. Plus sitten Greedieri. Greedieri voi olla aika painful. Se pitäisi rikkoa oikein huolella se runi. Siinä pitäisi olla se Northleaf ja joku familiari. Mulla itseasiassa olikin eilen, kun mä pelasin, mä sain sen kombon, mutta sitten kun tuli sellaisia vihollisia, että ne on paikallaan, sinne bossit, niin mun oli pakko liikkua, ja sitten mä kuolinkin siihen sen perään. Just joku Gördi, niin kuin jee, hyvä sillä no leaf kombolta. Se, speed up, shot, speed up. Se. Hymyillään mukavasti. Noin. Ja kun noin hyppii siihen tulee, niin tuotaan noin. Nyt ei tarvitse ainakaan hetkeä miettiä tota Isaacia sitten. Kohta tulee vaan lisää editoitavaa kaljakamoille, niin... Joo. Toi tosta noin. Mitä toi Kirerolla? Kai se on, jos mä saisin joku itemin sit sen. Täällä on Arcade. Pommityyppi. Toi on toka kerta, kun mä näen ton ikinä. Pomme jonkin verran. Mitä sä annat? Okei. Okay. Itse just nyt sieltä tulenkin kolikoita. Mitä täällä kaupassa oli? Tässä toi tosta nyt ekana. Sää pommeja. Nyt mulla on hyvin consumableja. Tätä ei pystynyt rerollaa, shit. Antaa paremmin kuin DX toi vitun 4. Otetaan toi. Alko nyt mä en saa ensi floorista kolikoita kasaa ja... Siellä on se Mr. Me tai Datski. Monstro. Rillataan monstro. Näin. Mitä tulee? Magic Mushroom. Spoon speed up. Ceremonial Ropes tai toi. Damage appi. Se olisi ihan jees. Meillä on kyllä hyvä damage, joten declinetaan tää ja koitetaan saada Angel Deali. Toivotaan parasta. Mulla on Lostilla vaan aivan paska sekä näitten Angel Deali. Se ei koskaan tule. Eli meillä on tässä floorissa 33% chanssi saada tota, ruumi. Ja siitä, jos se tulee, niin siitä 50% chanssi on olla Angel Deali. Jotenkin ilmoitettu vähän hämäävästi. Oi vitun sydämi tuolla. Oh, saiks musuttua? The Ceremonial Ropes olisi ollut ihan hyvä, mutta mä en sitä hyödy siitä vitun sydämistä ollenkaan. Saisin vaan sen damagea boostia. Meillä damage on ihan ok muutenkin. Joten miksei vaan sit suoraan koittaa saada niitä avaimenpalasia. Tietenkin nyt vituttaa sitten, jos me saadaan se... Jätski jostain. Ui, se osui muu. Perkele. Vaarallista leikkiä näiden vihollisten kanssa. Ja pois ennen kuin kuolen. Noin. Tässä löytää niitä sänkyjä, että niissä pystyy nukkumaan. Kaveri sanoi, joka on vetänyt tän 100%, että sillä on kaikki achievement Steamista, niin se oli ehkä vikoja, mitä se saa, että nukkuu 10 kertaa sängyssä, koska se on perseessä se achievementti. Ja pitää toivoa niitä. Mä oon ainakin tässä Afterbirth Plusassa nukkunut kahdessa. Sain sen yhden unlockin ja sitten mä nukuin tuossa eilen. Yhdessä runissa, minkä mä tein. Täällä on bossi. Täällä on Tinted Rock, josko siellä Small Rock.
En tee niille sinisiä sydämillä mitään, joten toivotaan smurrokkia. Kaupassa pitäisi käydä, mulla ei vaan rahaa, jos pitää löytyä itemi. Damn! Turhaa, muuta kuin pommit. Tossa secret roomi. Eipä ollu. Itemeruumiakaan ei olekään löydetty vielä täältä. Puolehan. Portal man. Tosiaan kaljakamuilla on yli 900 subia. Ainakin tällä hetkellä kun mä kuvaan. Niin tsekatkaa ihmeessä kaljakamut, jos teitä kiinnostaa mun ja Mikkomiehen yhteiset läpipeluut. Hans Perfume, se on tiersappi, otetaan se. Osta Magic Mushroom. Osta Magic Mushroom. Pillereitä. Turha. Best End, Jonish. Niin. Täällä on läpipelot vaikka mistä sarjoista, niin jos kiinnostaa. Vähän itse. Rerollataan, kunnes saadaan Mr. Me. Boxia Pandora's fucking shit. Ole vaan rahaa noihin. Perse. Pandora's Box antais, me ollaan nyt Catacombs 1. Antaa yhden boss-itemin. Mystery Gif antaa random item pooli. Tai lumpo fucking shit. Okei, nyt me aletaan ettiin rahaa, koska mä haluun... Mä haluun ehkä mieluummin ton... Mystery Giftin. Se secret roomi. Jep. Rahaa. Tarvitaan 3 kolikkoa. Mikä nyt ei tuu mistään. Vittu. Olen tutkinut kaiken. Oli arkku nähtävästi täällä näin. Joo, mennään nyt. Perusäkki. Yes, yksi kolikko. Mistähän vitosta mä sen repäsen? Nyt asettiin varmaan second secret roomia. Täällä. Ei. Täällä. Ei. Tässä. Ei. Perkele, tossa. Fuck. Oot tossakaan. Toss. Mä oon pommeen nyt tällaisen. Ei voi olla täällä. Mennään se lähemmäs sitä bossia etsimään sitä. Tossa se ei voi olla. Ei se voi olla tossakaan. Pakko olla sitten tässä. Nää pillerit ei vaan voi antaa tota fucking kolikoita, niin shit. Okei. Okay. Yks vaihtoehto, että bossi droppaa sen pageant boy. Hui. Hyvää lämää toi Blue Flame kyllä tekee. A deal, shit. Paralysis. Mitäs meillä on täällä? En ota näitäkään, saatana. Mistä on saatais nyt yksi vitun kolikko? Ei meillä varmaan mitään chanssia oikeastaan enää saada sitä. Fuck, toi oli niin hyvä toi... Oota, onks täällä mitä... Tinted Rocki jossain, mitä mä oon missannu? Ei se kaupassa ollu mitään... Ukkeliakaan, mikä pommittaa, ei. No se jo oli. Perkele. Ei voi mitään, ei pysty. Oi saatana. Okei, se oli huono teleportti. Kuvittanut mulla olisi ollut Holy Mantle tossa kohtaa. Sydämiä, shit.
Ei voi mitään. Paska säkä. Paska säkä. Alaspäin. Voitte nyt siellä olla se Mr. Mita Datski. Mä oon mulla siellä yhdestä kolikosta se kiinni. Mitä meillä on täällä? Turhaa shittiä. Osuu se vähän jo. Rillataan sitä vitun rasvaa. Sitten seuraava potilas sinä. No, sä pysyt paikalla, joten... Hui. Perkele, se osui muuhun. Et! Ehkä mä kävelin suoraan siihen. Voi pylly. Kävelin suoraan päin. No, uutta putkea. Ristelataan sitä alku nyt tälleen mukavasti taas. Nyt pitää mennä vähän kovempaa tahtia, koska mulla olisi vitun pitkä video. Jos meni melkein 20 minuuttia tossa, niin... No, annahan meille itemi. No. Okei, tää on muuten hyvä, mutta... Me ei saa tästä sydämiä. Come on. Tai shorsi, ei. Pinkin siis olisi ollut eri asia. Nyt oli säkä. Il monstro. Shit, it's shit. Capricorn on all stats up. Sillä. Noin. Siitä olisi tullut joku kapi itse, minne se olisi ollut. Tää. Ostilla on hyvä, kun sulla on nää spektaalitiedossa, mistä ampuu näitten vitun patsaitten läpi. Killerimme on wanted makes you small. Small. Tässä pitäisi käydä siellä kaupassa katsomassa, mitä sieltä löytyy. Aina kolikoita, kiitos. Ja vahtii sitä vitun paskaa. Jos siellä on se Mr. Me. Hui, kävelin melkein suoraan liekkiin. Noin, sitten tänne päin, sacrifice ruumi. Onks Lostilla mitään keinoa päästä suoraan tonne sacrifice ruumin kautta sinne megaseiteniin? Koska eihän se pysty regeneraamaan holy mantleja loputtomasti. Kaupassamme on jack shit. Katsotaan taas nämä, katsotaan tapahtuu. Jep, apio. Mitä ei oo tuolla. Mennään nopeasti, mutta sitten tutkitaan sitten joka paikka. Mennään nopeasti, mutta ei mennä onneksi. Okei, mennään bossiin. Mutta katsoo, tuleeko trapdooria. Näin päästään vaan skippaamaan kerros. Ensin siis trapdoorilla siis sitä tikkaita. Auntti. Tämä muuten voi olla vaarallista, koska et paljon lämää, kun nämä yhdet driftailee niin saatanasti. Aina. Hyvä. Yes. Täällä on tän saatanan brimstoneen vaan. Yeah.
Oh shit, okei. Okay. Ei hyvä, ei hyvä. Varovasti vaan eteenpäin. No tästä tekee ton primstone tuolla hevon vitussa, niin kaikki ok. Noin. Don't speed up, evil paskaa, joo. Mennä alaspäin. Nyt jos mä kuolen, niin sit soitan, että tää on tässä näin tää video, mutta... En viiti aloittaa enää seuraavaa. Tulee aika tylsä video, kun mä pääsen vaan hyvin mitä... Katakomsi asti. Mene sinne. Cavesi. Haluaisin nähdä sellasen Super Secret Rockin, mutta ne nyt näyttää niinku täs in-game. Haluaisin oppii tunnistamisella ilman, että mä katson nyt wikistä, että hei okei, tossa tollasilta näyttää. Saan pitää silmällä. Kyllä mä vähän veikkaan, että miten mä arvan, että siinä jossain näkyy se X, mutta... tosi heikosti. Tai se on pienempi, sen mä tiedän. On mun mielestä nähnyt kerran ne kuvat, mutta ei ne nyt mieleen. Tämä alku, siis mä katsoin just näitä achievementteja silloin aikoinaan wikistä. Mä näin niinku kaikki sellainen rivissä, että mä yksitellen kiskitti nyt miltä ne näyttää. Viimeksi kuoltiin, kun mentiin tollaseen huoneeseen, joten ei mennä sinne. Hui, melkein kävelin päin. Kaboom. Miten me ruumiin pitäis löytää? Me pitäis löytää kans tota... kauppa! Me pitäis siis lisää avaimia kanssa. Siin tuli noin. Just toi... okei. Vaarallinen... placementti. Mä en tiedä miksi mä kutsun noita item room, eikö se treasure room on se virallinen nimi mun mielestä niille. Se kuulostaa, se on nopeampi sanoa item room kuin treasure room. Loppuoksi on ihan yhtä nopea, mutta enemmän kirjaimia. Ei jaksa. Laiska paska kun olen. Arcade. Mennä sinne, kolikko. Riidi. Eikö ollu? Eikö ei voi olla täällä ne? Isaac Hart, en ota sitä, koska se on perseestä. Kaupassa arvaan kriidi, sitä mä ensin. No ite roomis kriidi, kusetusta. Ei voida ottaa tota tietenkään, kun ollaan losti. Näin. Ei palo kriidiä, mutta voidaan taas rerollaa. Niillä on vaan pommeja, millä rerollaan. Ja me pitäis jättää kolikoita ja sitten me taas puuttuu rahaa ja niinku... Ennää vyörettiin sitä, että me aletaan rerollaamaan nyt sen enempää. Täällä äksiä missään ei. Täällä ei. Tässä itse asiassa voi olla kun tänne iso huone. Lindendrakin tunnistaa saman tien, kun se on eri sävyinen. Jos X on niin saatanan iso. Mennäs bossille. Ja tää toi portti kaukaa. Ja tätä me katsottiin jo. Turtlings, selvä. Ui. Semirare vihollinen. Harvoin tulee vastaan. Turtlingsit ja tulee tosi harvoin. Nurmiversiot näistä. Vittu kun driftasit päin. Nyt on vähän vaarallinen paikka. Et perse. Oho, nyt kello taas on ton verran, tai kuvattu sen verran, että ei piti enää aloittaa uutta. Koska siitä voi tulla niin pitkä video sitten taas, plus muutenkin tekemistä tänään pitäisi siivotakin vielä tänään ja renderöidä nämä videot ennen kuin karkaan täältä kotoa pois. Mutta, joo. Aika tylsä video uusi. Mä koitetaan ensi kerralla saada vähän pidempää settiä. Nyt ei lähtenyt lostilla. Taas on winstreak -1. Joo.
Eipä mulla muuta. Kiitos kun katsoitte. Sori, että nyt runi meni vähän perseelleen, mutta ei voi mitään. Kuitenkin 25 minuuttia, melkein puoli tuntia tuli settiä. Jes. Eipä mulla muuta. Kiitos kun katsoitte. Se on moikka, moi.